Niin, hyvää sunnuntai aamua kaikille. Ja no niin, nyt on takka taas putsattu vimosen päälle ja tuhat poistettu sieltä. Ja saunassa mä tein saman homman. Ja tää kuulkaa sit sitä vähän loppusiivousta täältä ennen kuin poistumme. Nyt on grillin putsasin tossa kanssa ja vähän pitää vielä putsaa lisää. Käytössä. On kiva taas seuraavia käyttöä. Vähän aurinkokin siellä pilkottaa. Ajattelin vielä mennä kokeilemaan niin. Vähän, tulisiko sieltä kala. Heille ei ajatunut mitään, mutta lämmintä kättä. Jees, heittää autoa vähän noita kamoja ja tälleen tuossa välissä. Ja sitten vähän kun menisi kokeilemaan kalasta. Hyvää sunnuntaita vaan kaikkialle.